Suomessa sähkön hinnasta on tullut asia, jota ihmiset seuraavat melkein kuin säätä. Vielä muutama vuosi sitten suurin osa maksoi sähkölaskun, eikä miettinyt sitä sen enempää. Nyt moni tarkistaa hinnan tunneittain, ja samalla yksi kysymys nousee yhä useammin esiin. Miten tähän tilanteeseen päädyttiin? Yksi keskustelluimmista päätöksistä liittyy sähkönsiirtoverkkoihin. 2010-luvulla Fortum myi suuren osan Suomen sähkönsiirtoverkosta ulkomaisille sijoittajille. Nykyinen verkko toimii yksityisessä omistuksessa. Samaan aikaan Suomi on panostanut voimakkaasti tuulivoimaan. Tuulivoima on ympäristön kannalta tärkeä ratkaisu, ja sen tuotanto on kasvanut Suomessa todella nopeasti. Mutta siinä on yksi iso haaste. Tuulivoima toimii silloin, kun tuulee. Suomessa kovimmat pakkaset osuvat usein korkeapaineeseen, jolloin tuuli voi olla heikkoa. Juuri silloin sähkön kulutus on suurimmillaan. Juuri silloin sähköä tarvitaan eniten. Tilannetta muutti myös turpeen alasajo. Turve oli kotimainen polttoaine, jota voitiin käyttää nopeasti silloin, kun sähköä tarvittiin lisää. Lisäksi Suomi on päättänyt lopettaa kivihiilen energiakäytön kokonaan vuoteen 2029 mennessä. Kun varavoimaa poistuu, sähkön saatavuus riippuu yhä enemmän säästä ja markkinoista. Ja tässä kohtaa vertailu muihin maihin muuttuu kiinnostavaksi. Kotitaloudet joutuvat suunnittelemaan elämäänsä hinnan mukaan. Moni suomalainen ei enää mieti pelkästään sähkön kulutusta, vaan sitä, voiko sähkön hintaan luottaa. Ja tässä kohtaa keskustelu siirtyy pois pelkästä energiasta. Tämä on myös päätöksentekokysymys. Energiapäätökset tehdään vuosikymmeniksi eteenpäin. Ne vaikuttavat teollisuuteen. Ne vaikuttavat kotitalouksiin. Ne vaikuttavat koko Suomen kilpailukykyyn. Ja ehkä tärkein kysymys tulevaisuudelle on tämä. Rakennetaanko energiajärjestelmää, joka kestää kriisit? Vai järjestelmää, joka toimii vain silloin, kun kaikki menee täydellisesti? Mutta nyt kiinnostaa sinun mielipide. Onko sähkön hinnan vaihtelu muuttanut sinun arkea? Seuraatko sähköhintaa? Oletko muuttanut lämmitystä tai sähkön käyttöä? Kirjoita kommentteihin.